Jos sä käytit meidän jäljennöskittiä sun hammassuojien tilaamiseen, niin sit kun sä oot saanut noin valmiit suojat itsellesi, niin ne pitäisi sovittaa vielä purentaa. Ja se tapahtuu niin, että otat 2 jotain soppakulhoa tai kahvimukia, laitat toiseen kylmää vettä ja toiseen kiehuvaa vettä, ja sitten sen jälkeen dippaat noi suojat minuutiksi tonne kuumaan veteen. Ja se on tärkeää, että sä upotat vaan sen alareunan, ettei sen suojaistuvuus kärsi. Pidät sitä siellä kiehuvassa vedessä minuutin verran ja sitten sen jälkeen dippaat ne tosi nopeasti jääkylmään veteen ja sitten suoraan suuhun. Se kylmä vesi vaan estää sen, ettei sun suu pala, mutta sen ei ole tarkoitus jäähdyttää sitä koko suojaa. Sitten vaan suojat tasaisesti suuhun, jonka jälkeen puret hampaat tasaisesti yhteen ja pidät paikallas jonkun aikaa. Ja sitten kun sä otat pois, niin sulla pitäisi näkyä tasaiset puremajäljet kauttaaltaan. Ja sitten suoja on valmis käyttöön.